Matka jatkuu. Hyppää mukaan kelkkaan. Helmikuu on itselleni kirjallisten töiden aikaa ja etenkin nämä kirjanpidot ja veroilmoitukset tulee tässä kuussa saada tehtyä. Moni nämä työt on ulkoistanut, mutta henkilökohtaisesti on nähnyt, että sellainen tietynlainen oma näppituntuma säilyy siihen omaan tekemiseensä ja yrittämiseensä parempana kuin sen tekee itse. Lumiurakointia mä en tee, mutta kyllä nämä kotikulmienkin lumesta puhtaana pidot varmasti työllistää enemmän kuin meidän tässä projektissa mukana olevilla tanskalaisilla ja ruotsalaisilla kollegoilla. Näin talviaikaan erilaiset viljelyluennot ja koulutustilaisuudet on iso osa mun työnkuvaani ja etenkin nämä valmistelut vie paljon aikaa. Aiemmin myöskin fyysisesti tilaisuuksissa käynti oli merkittävä osa kokonaisuutta, mutta nykyään kaikki on etänä. Toimin myös kylvösiemen näytteenottajana ja nämäkin työ painottuu hyvin pitkälti tähän kevättalveen ja tänään mä oon ottamassa täällä Transfarmilla öljyhampusta näytteitä. Kasvukauden päätteeksi takki on yleensä aika tyhjä ja erilaisten tilatason kokeiden analysointi jääkin tänne alkuvuoteen. Mulla on erilaista koetoimintaa 7 eri kasvinsuojeluainefirman ja 1 lannoitefirman kanssa ja viime kesän kokeissa oli etenkin erilaiset biostimulantit. Mulla oli 4 erilaista valmistetta ja mulla on tässä kuvaa satokartoituslaitteistolta puimurilta ja sitten mulla on muistiinpanoja traktorista ja näiden pohjilta mä koitan sitten tehdä päätelmiä, että kuinka nämä eri kokeet on onnistunut. Ja tätä toimintaa mulla on ollut tässä nytten 10 vuoden ajan. Käydään paikallisen Landmannen kauppiaan kanssa vapaa-ajalla hiihtämässä ja pelaamassa sulista ja tänään olisi hiihdovuoro. Näin mulla on ollut tapana hoitaa niin ihmissuhteita, bisneksiä kuin sitten siinä ohessa myöskin kuntoa. No niin, nyt ollaan lähdössä laduille ja täällähän se meidän Riihimäen oma Vin Diesel jo odottaakin. Morjesta vaan, Jaska. Vaikka. Joo, eli meidän Landmannen kauppias Perttulan Jaakko. Mutta ei puhuta paskaa sen enempää, vaan lähdetään hiihtelemään. No niin, lähdetään vaan. Ollikin laulelee, että kuka hullu täällä maata viljelee, mutta on tää hiihtokin yhdenlainen pöhlöjen laitteen. Niin on. No niin, hiihdot tuli hiihdettyä ja tää jakso taputeltua. Kiva kun et seurassa ja nähdään taas ensi jaksossa. Me lähdetään tästä Jaskan kanssa saunoja poreilee. Moikka! Ai niin, vielä sen verran, että Jaska tarjoaa oluet. Alkoholittomat sellaiset tietysti.